Morjesta, tämä on Henri Väkeväinen, opin lakia, ja tällä videolla käydään läpi vähän veroja ja nimenomaan korkojen vähennyskelvosuutta. Okei, verovähennyksestä puhutaan nyt ja korkojen vähennyskelvosuudesta ja nimenomaan korkomenoja. Tällaisia korkomenoja on esimerkiksi asuntolainan korkomenot, sitten tulohankkimiskorot on myös tällaisia korkomenoja, joita sitten voi vähentää verotuksessa. Mutta kannattaa muistaa se, että tässä ei ole kyse sellaista luonnollisesta vähennyksestä. Eli kannattaa aina varautua vähän selvittämään ennakkoon, että yleensä sitten tulee nämä vähennysasiat hoidettua niin kuin pitääkin. Ja ihan siitä syystä, että koska jos sellainen luonnollinen vähennys, mikä lähtee niin kuin automaattisesti, vaan meidän pitää itse tehdä yleensä selvitys siitä, tai ainakin varautua siihen antamaan sitä selvitystä. No, ihan tällaiset asuntolainojen korkomenot, nehän on yleensä aika yksinkertaisia. Asuntolainojen korkomenojen vähennyskelpoisuus on asteittain pienentynyt 10% nyt joka vuosi, ja tänä vuonna 2018 se vähennyskelpoisuus on sitten asuntolainojen korkomenoista sitten 35%. Ensi vuonna se on 25% ja sitä rataa. Ja sitten kannattaa muistaa se, että nämä korkomenojen vähennykset, niin ne tehdään nimenomaan pääomatulosta. Eli kun on pääomatuloja, niin korkomenojen vähennykset tehdään sitten siellä, ei ansiotulopuolta. Ja kannattaa sitten muistaa vielä sellainen asia, että jos esimerkiksi asuntoa hankkiessa on kaksi henkilöä, pariskunta, ja molemmat on sitten velkaa, he on velallisia, ja tästä sitten syntyy korkomenoja. Mutta jos vaan toinen näistä maksaa sitten näitä korkomenoja, niin hänellä on sitten se vähennysoikeus. Eli pitää olla sekä sitten velallinen, että myös maksaa näitä sitten korkoja. Niin silloin syntyy se vähennysoikeus. Hyvä asia muistaa on vielä sitten se, että esimerkiksi kun puhutaan sitten tästä tulohankkimisvelan korosta. Esimerkiksi jos on tarkoitus hankkia maa-aluetta tai joku taideesine, joka on sitten tuottamassa sitä arvonnousua, niin siitä voi tehdä näitä vähennyksiä, mutta jos se on tarkoitettu vain omaksi iloksi, niin eli sillä ei ole ansaita tarkoitusta, se on vaan omistamista, niin ei sitä voi sitten tehdä vähennyksiä. Ja sitten kannattaa muistaa se, että ihan tämmöiset autolainat yksityiseen käyttöön, sitten esimerkiksi lomamatkat, sisustuslainat, tällaiset, niistä syntyvät korkomenot, ne ei sitten yleensä ole vähennyskelpoisia. Tai sitten, jos on tosi hyvä laatimaan sitten yleensä perusteluita ja liittyy johonkin suurempaan kokonaisuuteen, niin silloin ehkä voi olla mahdollista, mutta lähtökohtaisesti ei. Että niissä yleensä näissä korkomenoja vähennyksissä vaaditaan sitten hyvät perustelut. Eli tältä videolta kannattaa sitten muistaa se, että ei ole kyse sellaista luonnollisesta vähennyksestä. Eli monesti joutuu sitten hieman selittämään sitä tätä vähennyksen tarkoitusta. Ja muistaa vielä sen, että kuka on velallinen ja kuka on maksanut nämä korot, niin nämä kaksi ehtoa pitää täyttyä, niin silloin pystyy näitä vähennyksiä sitten tekemään verotuksessa. Okei, tällaista tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit videosta. Toivottavasti tästä oli hyötyä. Nähdäänkin sitten seuraavalla. Moro!